Pariisin rauhansopimuksen tärkein merkitys on se, että se mahdollisti Suomen paluun kansainvälisen yhteisön täysivaltaiseksi jäseneksi. Kansainvälinen yhteisö toisen maailmansodan jälkeen edellytti jäseniltään fasismin kieltämistä, fasismin torjumista. Yhdistyneiden kansakuntien jäsenet olivat näihin periaatteisiin sitoutuneet jo tämän kansainvälisen järjestön perustaessaan. Sodan syyllisille valtioille fasistista irtautuminen tapahtui erilaisin perustuslaillisin muodoin. Saksan liittotasavallassa on antifasistinen perustuslaki. Itävallassa on Itävallan liittosopimus, joka määrittelee Itävallan aseman. Suomessa toisen tasavallan aikana nähtiin, että Pariisin rauhansopimuksella oli tietynlainen perustuslaillinen asema. Sen merkitys oli nimenomaan siinä, että se oli esteenä, ankkurina, peruskivenä estämässä Suomea palaamasta fasismiin. Käytännössä, tai siis Pariisin rauhansopimuksen tärkeimpiä pykäliä on fasististen järjestöjen kieltävät pykälät. Tähän fasismin kieltoon sopimuksessa liittyy olennaisesti myös kielto sotilaskoulutuksen antamisesta puolustusvoimien ulkopuolella. Tästä pykälästä nyt on Suomessa tingitty ja aloitettu tämmöinen uusi vapaaehtoinen maanpuolustustoiminta, joka ainakin muodoltaan, jos ei aatteeltaan, jossain määrin noudattaa aikaisempaa suojeluskuntalaitosta. Viime aikojen kehitys selvästi osoittaa tämän toiminnan potentiaaliset vaarat. On pelko ja epäilyä siitä, että Suomeen on kehittymässä tämmöinen äärioikeistolainen, demokratian vastainen aseellinen liike tai ryhmä. Äärimuodossaan tämä aseellinen fasistinen ajattelu, eli saa tämmöisiä breivikkiläisiä muotoja. Tämä Anders Breivik kertoo, että hänellä on Suomessa useita satoja kannattajia. Me ollaan nähty, nämä ilmeiset kannattajat ovat Suomessa julkaisseet erilaisia manifestejaan operaatio ulos, jossa he ilmoittavat, että he aikovat tappaa 10 000 ulkomaalaista taustasta suomalaista vuosittain, kunnes se saavat Suomen etnisesti puhtaaksi. En tiedä, että onko nämä pelot tämmöisestä asejärjestöjen toiminnasta todellisia. Mutta olennaista on se, että Pariisin rauhansopimuksen aikana, silloin kun sitä tinkimättömästi Suomessa kunnioitettiin, ei edes tämmöisiä epäilyjä tarvinnut olla. Joo, mä tuohon voisin kommentoida.